Okei, no sitten me päästään tähän toimintaan, eli meillä on strategia laadittu ja me ajatellaan, että ihanaa, nyt me tiedetään mitä tehdä. Ja sitten kun se toiminnan aika tulee, niin voikin tulla aika paljon mutkia matkaan ja se ei olekaan niin helppoa, niin mitä sitten tehdään? Niin voisikin sanoa, että nyt tässä astuu tämä varsinainen itsensä johtaminen kehiin, eli miten me johdetaan itseämme konkreettisesti siinä niin kuin toiminnassa ja käytännössä kohti niitä meidän tavoitteita ja sitä, mikä on niin kuin meille merkityksellistä. Ja mä oon aikaisemminkin puhunut volitiosta, eli toimeenpanon taidosta, mikä on aikaansaamisessa ihan se ykkösjuttu. Ja tarkoittaa siis käytännössä sitä, että meillä on kyky aloittaa meidän toiminta ja meillä on kyky ylläpitää sitä meidän toimintaa. Eli me aktiivisesti ohjataan itseämme. Ja useinhan me ajatellaan niin, että me tarvitaan jotenkin niin kuin motivaatio siihen tekemiseen. Ja motivaatiolla ei ole sinänsä tekemistä itsessään sen aikaansaamisen tai tekemisen kanssa. Et motivaatio auttaa kyllä siinä, että mitä tavoitteita me valitaan. Et se on tärkeää, että ne on meille oikeasti merkityksellisiä ja niin kuin meidän arvojen mukaisia tavoitteita. Mutta sitten kun tulee se niin kuin, aika kääriä hihat, niin sit, niin kun jos me otetaan vaan sitä motivaatioa tai jotain inspiraation puuskaa, niin se ei ole kauhean kantava tapa toimia. Ja tähän moni saattaakin kompastua, että tuntuu siltä, että ei mulla nyt ole vaan motivaatio tehdä asioita. Niin siksi me otetaan tämä volitio käyttöön. Ja nyt niin kun aikaansaamisessa ihan ykkösjuttu on se, että sulla on päätös siitä, mitä sinä haluat tehdä. Eli sulla on myös se konkreettinen tavoite, mitä me nyt sitten ollaan selkiytetty näillä aikaisemmilla videoilla, että sulla on just se tavoite ja sulla on se suunnitelma. Ja kun nämä on selvillä, niin sitten on paljon helpompi lähteä jo toimimaan, koska sun ei tarvitse miettiä, että okei, no mitähän mä nyt tässä tekisin ja vieköhän tämä toiminta mua niin kuin oikeaan suuntaan. Mutta sitten itsessään siihen volitioon, että miten sitä aikaansaamisen taitoa voi kehittää, niin siihen on paljon erilaisia keinoja. Ja nyt tärkein näistä on se, että meidän pitää pystyä sääntelemään meidän ajattelua ja meidän tunteita, koska yleensä ne on niin kuin kaikista isoimmat sellaiset niin kuin tavallaan estäjät siinä meidän toiminnan tiellä. Ja se ajattelun säätely nyt tarkoittaa sitä, että sun pitää pystyä keskittämään sun tarkkaavaisuus siihen käsillä olevaan tehtävään ja sen tavoitteen kannalta olennaisiin asioihin ja blokkaamaan kaikki muut. Ja tämä tarkoittaa sitä, että sun pitää niin kuin, pystyä fokusoitumaan siihen tekemiseen. Ja tähän nyt on erilaisia keinoja, että aika tehokas on se, että vaikka aikataulutat sitä sun tekemistä niin, että sä käytät vaikka Pomodoro-tekniikkaa, että teet 25 minuuttia töitä ja sitten 5 minuuttia taukoa ja toistat tätä vaikka 4, tai että mikä se aikaspänni sulle onkaan hyvä, mutta että yleensä me ei pystytä liian kauan aikaa niin kuin keskittyyn siihen tekemiseen, että me tarvitaan myöskin niitä taukoja. Ja sitten toinen on ihan se, että blokkaat ne sun häiritsevät ajatukset, että kirjoitat vaikka paperille ylös ja päätät, että okei, nyt mä keskityn niin kuin tähän käsillä olevaan tehtävään ja sitten näiden aika on myöhemmin, että sä tiedät, että ne on siellä tallessa. No sitten se tunnepuoli, mikä on ehkä kaikista se haasteellisin ja voisikin sanoa, että niin kuin prokrastinaatiossa yleensä suurin juttu, miksi me niin kuin vitkutellaan, on siis se, että se tehtävä on tosi epämääräinen ja me ei tiedetä, mitä tarvitsisi tehdä. Ja se me ollaan nyt blokattu jo aikaisemmin, mutta sitten astuu nämä tunteet kehiin, eli meitä ahdistaa. Me ollaan jotenkin tosi silleen epävarmoja, me saatetaan olla tosi perfektionistisia tai vaativia itseemme suhteen. Niin miten saada aloitettua, vaikka on näitä ikäviä tunteita? Niin ensinnäkin on se, että ota paineet pois siltä tekemiseltä, keskity pelkästään tai tavoittele pelkästään sitä aloittamista. Älä keskity niinkään siihen, että sun pitäisi saada asiat loppuun tai miten sun pitäisi ne tehdä, vaan tavoittele sitä, että kunhan sä aloitat, niin sit sä voit olla jo itseesi tyytyväinen. Niin sit sä vähennät aika paljon niitä sun omia paineita. Ja toisaalta laske sitä tekemisen tasoa, että sitoudu siihen, että sä teet vaikka vaan 15 minuuttia ja sen jälkeen sä voit olla itseesi tyytyväinen. Mutta sitten kaikista tärkeintä on se, että sä pystyt kannattelemaan itseesi niiden epämukavien tunteiden läpi, koska se kuuluu siihen asiaan.
Ja usein mikä tässä on kaikkein haastavinta on se, että me saadaan erilaisia pikapalkintoja siitä, että me mennään niiden meidän sen hetkisten tunteiden mukaan. Ja pikapalkinto nyt tarkoittaa sitä, että me saadaan semmoinen hetkellinen mielihyvä tai helpotus siinä tilanteessa, että me vaikka ei mennäkään johonkin paikkaan, niin me vältetään se ahdistus, tai me ei vaikka johonkin soitetakaan, niin silläkin tavalla vältetään se ahdistus, että me enemmän toimitaan sen hetkellisen mielihyvän kuin sen pitkäjänteisen niin kuin palkinnon tavallaan niin kuin eteen. Et näissä tilanteissa se on tärkeää, että sä just niin kuin kannat itseäsi niiden tilanteiden läpi, et mene niiden sun sen hetkisten tunteiden mukaan, vaan meet niiden sun tavoitteiden ja niiden sun arvojen mukaan. Ja tää palkitsee myös aidosti silleen syvällisellä tasolla ja sulla on hyvä fiilis itsestäsi. No sitten niin kuin yksi tekijä, millä sitä omaa volition-lihastaan voi kehittää, on se, että sä mietit ihan niin kuin tämmöistä perinteistä keppeä ja porkkanaa, eli mikä sua aidosti motivoi ja mikä voisi sua palkita, että asetat itselle semmoisia niin kuin kivoja välitavoitteita ja välipalkintoja sinne, ja sitten toisaalta voi miettiä myös sen rangaistuksen kautta niin, että okei, että jos sä nyt jätät vaikka tämän tekemättä, niin mitä siitä seuraa? Että jos sä nyt jätät tänään menemättä sinne lenkille, niin kenties sulla voi olla illalla vähän semmoinen nihkeä olo, ehkä huono fiilis itsestäsi, kenties huomenna sitten niin kuin kiristät tahtia itsesuhteen, että niin kuin opi myös motivoimaan itseesi tavallaan silleen niin kuin pidemmällä tähtäimellä ja niin kuin arvopohjaisesti. No sitten niin yksi tehokas keino siinä oman toiminnan säätelyssä ja omien tunteiden säätelyssä on muut ihmiset. Eli kaikki tietää, että vaikka jos menee johonkin uuteen paikkaan tai haluaa vaikka aloittaa jonkun uuden harrastuksen, niin se on paljon helpompaa jonkun toisen kanssa. Joten hyödynnä ihmisten tukea ja toisaalta myös siinä tunnesäätelyssä, että jos on niitä semmoisia niin kuin ahdistavia tilanteita, niin voiko sä ottaa jonkun toisen sinne sun mukaan, tai voiko sä vaikka soittaa jollekin sen jälkeen, tai mikä auttaisi sua siinä. Ja sitten toinen tekijä on ihan tämä tilivelvollisuus, että silloin kun me ollaan tilivelvollisia jostain niin kuin toiselle ihmiselle tai ollaan sanottu vaikka meidän tavoite ääneen, niin todennäköisemmin me myöskin se saavutetaan. Ja tähänhän perustuu vaikka niin kuin valmentajan tehokkuus, että tavallaan kun coachi siinä sua seuraa, niin silloin sun on paljon helpompi toteuttaa niitä niin kuin asioita. No sitten viimeinen tekijä on se, että sä pystyt säätelemään ihan sitä tehtävätilannetta ja sun olosuhteita, eli sitä ympäristöä, missä sä oot. Ja tehtävätilanteen säätely nyt tarkoittaa sitä, että mieti, että mikä olisi sulle kaikkein mukavin tapa ja kivoin tapa tehdä se asia. Että jos vaikka nyt joku niin kuin kotona työskentely kauheasti tökkii, niin voisitko sä mennä kirjastoon, missä on kenties sun kavereita, tai johonkin kahvilaan, missä näkee vähän muitakin ihmisiä, tai että mikä olisi vaikka sulle kaikista mieluisin liikuntamuoto, että eti se sun tapa tehdä, koska sen tekemisen kuuluu olla myös kivaa ja aidosti meille mieluisaa. Että me ei tarvitse silleen kauheasti puristaa hampaat irvessä, vaan me saadaan aidosti myös nauttia siitä tekemisestä ja myös vähän silleen niin kuin leikin ja ilon kautta, että mikä olisi niin kuin hauskin tapa toteuttaa tätä asiaa. Ja sitten se ympäristöpuoli. Eli jos on vaikea keskittyä vaikka just kotona, niin voiko sä mennä kirjastoon? Tai sitten jos tuntuu siltä, että niinku kaikki notifikaatiot koko ajan siellä kilkkailee, niin pistät ne niinku pois puhelimesta ja sähköpostista, että sä pystyt aidosti keskittyyn. Et etsi myös sulle semmoinen paras työskentelyympäristö ja myös niinku erityyppinen työskentely saattaa olla parhaimmillaan erilaisessa ympäristössä. Että just vaikka siellä kahvilassa voi olla ihana, kun näkee vähän muita ihmisiä, saa ehkä inspiraatioa, kun taas sit kotona voi olla niinku helpompi tehdä semmoista fokusta vaativaa asiaa. Ja näiden keinojen avulla sä pystyt tukemaan sitä sun aikaansaamista ja niin kun mitä enemmän sä näitä harjoittelet, niin sitä enemmän ne myös automatisoituu ja rutinoituu. Ja nyt etenkin nämä ajattelu- ja tunnekontrollit, niin se on tärkeää, että sä pystyt johtamaan itseesi niin kun niiden vaikeiden ajatusten ja tunteiden läpi, ja sitä kautta se sun itsesi johtamisen kyky kehittyy erityisesti, ja susta tulee niin kun entistä tavallaan aikaansaavempi, tai ei välttämättä aikaansaavempi, mutta semmoinen niin kuin entistä parempi niin kuin hallinnoimaan itseäsi ja omia niin kuin resursseja silleen tarkoituksenmukaisella tavalla. Jes, mutta tässä oli nytten tämä viimeinen video. Mä toivon, että sä oot saanut näistä jotain inspiraatioa sun oman elämän suunnitteluun ja muutenkin sellaisia työkaluja,
että miten sä pystyt paremmin sitten sitä sun dream lifea suunnittelemaan ja kulkemaan kohti sitä.